Tärkeää on tämä, jotta ilmailulla saadaan työntekijöitä, työvoimaa, kiinnostuneita ihmisiä, harrastajia, niin että se on saatavilla. Ja Malmin kenttä on saatavuuden puolesta aivan ehdottomalla paikalla. Keskellä kaupunkia lähellä, missä asuu paljon ihmisiä ympäristössä. Ja Suomessa on lentoliikennestrategia, minkä eteen viereisellä kentällä Vantaalla valetaan asfalttia ja rakentaa terminaaleja. Mutta pelkällä sillä se ei pyöri, vaan ilmailuala vaatii myöskin ammattilaisia. Ja ilmailulla on paljon sektoreita, mitkä vaatii tarkkaa erityisosaamista. Ei pelkästään liikennelentäjät, on helikopterilentäjät, on lennonjohtajia. Teknisellä puolella on paljon hyvin erikoisammattiosaamista vaativia tehtäviä, mitä pitää hoitaa. Ja tämmöinen yleisilmailukenttä, missä pääsee harrastuksen kautta työn pariin ja oppimaan siihen työhön, niin se syöttää takaa sitä työvoimaa, mitä tarvitaan, jos meinataan kasvaa. Helsingin maantieteellisestä sijainnista puhutaan aina, mutta se ei ole yhtään sen parempi kuin Tallinnan, Tukholman tai Kööpenhaminan. Kaikki voi käyttää Eurooppa-Aasia maantietettä hyväksi, jos haluaa. Ja tämän takia näiden edellytysten ylläpito on erittäin tärkeää. Jos Malmilla rakennetaan, tämä oli asiantuntijalausunto, että se on aika kallista se rakentaminen. Ja pidemmän päälle se on todella kallista, jos sitten joudutaan ostamaan ulkomailta tätä asiantuntemusta ilmailulla ammatteihin ja rakentamaan uudestaan jotain, mitä meillä nyt on täällä Malmilla. Eli kun on jotain toimivaa, niin ei nähdä järkeväksi alan eikä Suomen kansantalouden kannalta purkaa semmoista hyvää, mitä on olemassa ja rakentaa sitä johonkin muualle uudelleen.